Hello, hello. Ollaan täällä Konneveden kansallispuistossa. Täällä on aika rapsakka keli nyt. Auton mittari näytti -14. Tää on ensimmäinen tämmönen niin sanottu talvivaellus. Eli missä kuljetaan vähän pitempi matka ja ollaan useampi yö. 14 metriä sekunnissa puuskia tuli äsken. Meinas olla vähän villu. Mä oon nyt päälle 2 tuntia tehnyt tässä tulia. En ois uskonut, että pistää luonto näin kovasti hanttiin. Hello, hello. Ollaan täällä Konneveden kansallispuistossa tällä hetkellä. Tuossa Kalaajan parkkipaikalla. Tuusasi äsken ja nyt lähdettiin kävelemään sitten kohti sitä Kalaajan kotaa. Siinä on tarkoitus olla ensimmäinen yö. Huomenna sitten siitä siirtyä Keskilahteen. Ja 3. päivänä sitten tonne Enon rantaan. Eli tää on nyt noin 16 kilometrin pituinen reissu ja tää on ensimmäinen tämmönen niin sanottu talvivaellus. Eli missä kuljetaan vähän pitempi matka ja ollaan useampi yö. Täällä on aika rapsakka keli nyt. Auton mittari näytti -14. -14 äsken kun tuosta lähi. Otin lumikengätkin mukaan, mutta mä en nyt niitä ottanut sitten autosta mukaan. Kun täällä on suhteellisen vähän lunta. Mä luulen, että mä pärjään täällä ilman niitäkin. Niin. Mennään nyt ilman niitä ja katsotaan mitä tästä tulee. Parkkipaikalla ei ollut yhtään autoja, joten oletettavissa on, että tuolla ei ole ketään. Eli saa olla ihan rauhassa. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Onkin hankala paikka, että nukkuisko, kun tekisikö tulee tonne puolikotaan vai tuolla alhaalla olevalle nuotiopaikalle. Että mä normaalisti ainakin yleensä niin tykkään olla noilla vähän askeettisemmilla paikoilla, että noi kodat ja tommoset ei ole mitään ykkösvalintoja yleensä, mutta katsotaan, tässä vähän sataa lunta, niin mennään sen perusteella. Pitää ensimmäisenä nyt etsiä telttapaikka ja laittaa teltta pystyyn. Mietitään sitten vasta ruoanlaittoa. Nyt onkin muuten hyvät ruuat mukana. Reppukin painaa sen mukaan. Tässä on näköjään teltalle tarkoitetut laveritkin valmiina. Mä taidan lyödä teltan tähän. Ihan aikaan untuva takki päälle, niin ei tuu viileä, kun kylmettyy tuo hiki tossa. Niin vähän lämmintä päälle. Tosiaan täällä on niin vähän lunta, että mä en sen takia ottanut sitä tunnelitelttaa, kun siihen pitää lyödä niin paljon niitä kiiloja, niin
Tohon nyt ei ole luvattu tuulta eikä mitään, niin ei mun tarvitse kun noin myrskynarut laittaa kiinni, että tuo kiristyy. Kiristyy noilta sivuilta toi kupoliteltta. Mä otin tämmöiset vähän isommat kiilat mukaan, mitä mä oon käyttänyt kotateltassa, niin otin ne noihin myrskynaruihin. Katsotaan miten puree tuohon maahan. Joutuu varmaan klapille hakkaamaan, että sen verran kovaa taas maa. En tiedä onko meikäläisestä tullut laiska vai mitä, mutta toihan on tommonen pumpattava toi mun makuualusta ja mä tajusin kotona, että tää mun Backraftin täyttölaite, niin tällähän saa ton täyteen. Mä oon viime aikana tällä pumpannut sen, niin on säästänyt keuhkoja, koska mä oon siinä pumppaamisessa menee niin kauan, että mä oon yleensä puhaltanut sen sitten puolilleen ja sitten loppuut vetänyt pumppaamalla. Niin tällä saa sen tarpeeksi täyteen, että se ei ole liian kova eikä liian pehmeä meikäläisen makuun yöksi. Mä tosiaan tein semmosen valinnan, että mä otin 2 makuupussia mukaan. Mulla on se mun 3 vuoden ajan makuupussi ja sit mulla on tuo mun Marmotin talvimakuupussi. Tuossa Marmotin talvimakuupussissa on komfortti -13 ja nyt täksi yöksi on luvattu -17. Niin ihan sen takia otin ton toisen nyt, että ei varmasti tulisi kylmä tänä yönä ja muutenkin, että sais nyt nukuttua kaikki yöt silleen, että ei tarvitsisi ainakaan kylmää herätä. Ihan kätevästi tuo menee tonne 3 vuoden ajan makuupussiin. Se on sen verran isompi niin se 3 vuoden ajan pussi kuin tuo talvipussi. Et silloin kun mä sen ostin, niin mä otin sen tarkoituksella vähän isompana. Mutta tässä tuli vähän jo nälkä, niin lähdetäänhän puuhailemaan vähän sapuskoja tonne. Mennään nyt tonne kotaan, että täällä alkoi tulemaan lunta sen verran, että ei tätä kameraa vihti pitää tuossa lumisateessa. Niin sinne siis. No niin, nyt olisi tuleet tehty ja teltta kasassa. Mä kävin hakemassa äsken vettä, mä sulattelen sitä tossa ja keitän perunoita siinä vähäsen. Mä luulen, että nyt on lupa ottaa asennusolut. Lähetys Nedipa. 8%. Kyllä se maistuu taas tälleen päivän lopuksi, niin hyvä olut. On se hyvä. Mä ajattelin, että mä teen tämmöstä punaviinihärkää sisäpaistia. Mulla on mukana myös punaviinikastike tossa. Heitetään ne pannulle ja sitten kun ollaan keitetty niitä perunoita hetken aikaa, niin pilkotaan ne ja pannulle sekaan, niin saadaan oikein hyvä setti. Setti siitä ja mahaa täyteen. On ihan mukava kyllä, kun talvella nämä paikat on näin tyhjillä, että täällä ei ole porukkaa yhtään. Mä joskus kesällä kävin täällä, niin tää oli ihan täynnä porukka. Tästä on vaan se 900 metriä tuohon parkkipaikalle, niin onhan se selvää, että nämä on niitä rysäpaikkoja kesäkaudella. Tossa oli myös kaikki puut valmiiksi pilkottu, mitä kyllä vähän ihmettelin, mutta ihan mukava se oli, ettei tarvinnut hikeä vetää taas pintaan puita tehdessä. Nopeasti tulet ja ruoanlaitto.
Kyllä näyttää hyvältä. Sitten laitetaan se punaviinikastike. Sitten potut. Kohta alkaa olemaan valmista. No niin, maistetaan se. Ainakin hyvät tuoksut tulee. Oi. On se. Ei se petä. Melkein uskallan väittää, että on parempaa kuin se valkosipuli härkä, mitä tein viime kerralla. On kyllä ihan viimeisen päälle. Tää oli hyvä laittaa tätä perunaa tähän. Hyvä maku tuli tuosta kastikkeesta tuohon perunaan. Huomennahan tosiaan tulee mun vanha duunikaveri. Duunikaveri tänne ja se mut sai niinku innostumaan alun perin tosta retkeilyhommasta, ennen kuin olin tehnyt yhtään reissua. Mä en sitä pari vuoteen nähnyt, niin se tulee huomenna tähän ja se tulee seuraavaan yöpaikkaan sitten meidän mukaan. Se lähtee sitten tiistaina poispäin samaa reittiä ja mä jatkan sitten eteenpäin 3 vuoden kierrosta. Mä varmaan syön nyt loppuun ja mä keittelen sitten vähän vettä ja että on yöksi juomavettä, etten tee sitä virhettä, minkä nyt on pari kertaa tehnyt, että ei ole yöllä enää yhtään vettä jäljellä, niin hoidan sen pois alta ja painelen sitten pehkuihin. Kello on kohta 10, niin aika mennä nukkumaan. No niin, nyt olisi kamat nukkumista varten jiirissä. Mä vielä kiristelin tuosta teltan ulkopuolelta noin narut äsken, ennen kuin tulin tänne sisälle, että tää teltta pysyisi mahdollisimman pinkeänä koko yö, että ei keräisi lunta niin paljon tuohon teltan päälle sitten yön aikana. Toki huomenna on ihan yhtä kylmä kuin tänäänkin melkein, niin eihän ne lumet mihinkään siitä sulaa, että periaatteessa ei haittaa mitään, mutta kuitenkin. Mä painelen tuon tuplamakuupussi sisälle ja laitan varmaan 8 tai 9 herätyksen. Se Roope tulee joskus 9 aikaan, kun se sanoi, että se tulee, niin mä haluaisin ehkä, että mä olisin tehnyt jo aamupalan ennen kuin se on tullut tänne, niin päästään sitten suoraan jatkamaan matkaa hyvissä ajoin. Mutta katsotaan aamulla, miten yö sujuu. Ei muuta kuin huomiseen. Huomenta. Yö yli olisi nukuttu ja moneltahan mä heräsin. Kuitenkin joskus yöllä heräsin. Mulla oli liikaa vaatetta päällä, niin heräsin hirveeseen soijaan. Otin vaatteet pois päältä ja siitä oli kyllä hetken aikaa aika kylmä, että oli uuden pussin lämmin, mutta hyvin sitä selvittiin. Kello on nyt vähän päälle 9, niin ruvetaan tekemään aamupalaa. Nyt on aikansa oltukin jo siellä makuupussissa. No niin, nyt on aamupuolet duunattu ja tuo Roopekin tuli äsken mestoille. Ja ottelee tuolla nyt jotain valokuvia ja kohta lähdetään sitten jatkamaan matkaa kohti sitä Keskilahtea. Vaikuttaisi vissiin vähän siltä, että siinä ei ole polkua ollenkaan sinne, että mitä kävin katsomassa, niin ei ole jalanjälkeen. Niin toivotaan, että ei olisi ihan hirveästi lunta, kun ne lumikengätkin jäi sinne autolle.
Niin just tämmöstä mä meinasin, että siellä kun on niitä saaria, niin tiedätkö tämmöstä kun sä pääsit nelomaan. Kyllä. Tuolta vähän pujottelee noita. Ihan vitun nätti. Nyt kun vielä ihan tyyni keli. Vittu miten nätti. Yö vielä siihen. Onko sä ollut Lapissa yöttömän yön aikana? Joo, kyllä tuolla sen verran oli noita mäkiä, että ei olisi kyllä sen ahkion kanssa tullut mitään. Että en muista sanoinko, mutta mä menisin ottaa pilkkivehkeet mukaan. Niin onneksi en ottanut. Kohta ollaan siellä Keskilahdessa ja alkaa jo maisema vaihtua. Vähän laakeammaksi. Kyllähän tuossa olisi pilkkinyt. Tuuks sä? No niin, nyt oltais kohteessa. Ei oo ketään paikalla ja puitakin löytyi varastosta. Täällä joutuu vaan itse sahaamaan näitä. Toisinpäin niin kuin siellä Kalajalla, että siellä oli valmiina ne puut. Roope väsäilee tuossa nyt tuleet ja ruvetaan tekemään vähän lounasta. Sen jälkeen laitetaan meidän majoitukset kasaan. Tuo mennessä nukkua tarpeessa. Katsotaan minkälainen viritelmä siitä syntyy. Lounaaksi olisi sitten pullit beefiä. Lämmitetään vähän pannulla ja laitetaan sämpylän väliin. Sitten mulla oli kanssa tommonen tomaatti, mikä on ihan kuin petaankin kuule tällä hetkellä. Sitä pitää sulatella hetken aikaa. Eiköhän näistä hyvää lounasta saada aikaiseksi. Aika hyvä. Toimii. Siihen pitäisi teltta taas laittaa laverin päälle. Tänne on tehty ihan tommoset kunnon laverit. Eikä vaan muutama trukkilla vaan niinku siellä Kalajalla. Roope asentelee sen minitarppia. Se on joku DD-hammoksi ultralight, niin se asentelee sitä tuohon viereen. Melkoinen tuuli kyllä alkoi käymään. Että itse en kyllä tommosella minitarpilla välttämättä lähtisi tällä kelillä kokeilemaan, mutta katsotaan mitä siitä tulee. No niin, nyt olisi leiri kasassa. En mä laittanutkaan sitä tuohon laverille, että vähän huonosti saa noita kiiloja laitettua tuohon laveriin, kun tuo on niin iso. Siinä se on aika vieressä Roopen laavua. Käännettiin tosta toi yksi sivu tolle, että siihen tulee vähän enemmän tuulensuojaa. Todennäköisesti se tuolta järveltä päin nyt tuulee, niin toi on varmaan tossa oikein passeli. Nyt kun on kaikki hommat hoidettu, niin mä vähän luulen, että aika olisi tolle asennusoluelle. Vähän niinku silloin ennen vanha oli niitä leffoissa niitä jäähileen juomia.
Nyt on vähän iltapalaa. Roope tekee tommosia täytettyjä ruisleipiä tai jotain sinne päin. Ja mä en vielä tiedä, pitäisikö pistää makkarat tulille vai mulla on semmoista sisäpaistia tuolla, niin katsotaan keksiks mä siitä jotain. Oi. Ei se ihan nyt ruvennut ritisemään kuitenkaan vielä, ei ole niin kumma pannu. Ne on niin jäässä kyllä nää lihat. Joo, eiköhän se oo veden sulatusta ja tiskaushommien aika. Ruvetaan menemään nukkumaan. Kello lähentelee taas 10. Roopikin tuolla laitteli jo makuuhommat ja muut valmiiksi ne tarpialle. Niin eiköhän sitä olla valmis yöpuulle. Katsotaan aamulla taas miten pärjätään. Eiköhän tää yö ihan hyvin mene taas, että mitähän se oli luvannut, jotain 10 astetta yölle, eli pitäisi olla vähän lämpöisempi yö kuin viime yönä. Ei sen puolesta mitään hätää. Mutta ei siinä. Katsotaan huomenna, että miten homma luistaa. Siitähän toi on loistava tuo kansisysteemi. Niin. Paitsi että kyllä joku Tauno jättää se auki sitten kun lähtee. Huomenta. Lähdin pienelle jääkäppäilylle. Vähän täällä meinaa tuulla. Tuulla nyt äsken vielä satoi lunta, mutta sen loppu. Me laitettiin jo teltat ja tarpit kasaan ja Roopekin oli nukkunut tarpi alla ihan hyvin tuo yö. Meikkiskin sai ihan hyvät yöunet alle tähän päivään. Kohta varmaan rupean paistelemaan tuossa vähän pekonia ja noudelia ja tonnikalaa ja aamukahvit ja lähdetään jatkamaan matkaa. Roope lähtee tosiaan tänään kotiin ja mä vielä jatkan sinne Enonrantaan 3. yöksi. On täällä kyllä hienoa. Lunta tullut sen verran eilen ja yöllä, että aika talvinen maisema. Puistakin näkyy tuo vihreys kivasti, kun on tullut tuota lunta vähän latvoihin. Kyllä tää ihan hyvältä näyttää mun mielestä. Tässä on vähän niinku... Tässä on vihreitäkin mukana, muutama tomaatinpala. Joo. Onkin on koko ajan mennyt paremmiksi kyllä, kun ne kehittää näitä, että miten se optimoituu tuo lämmönkulku tossa. Munkin keittimässä on ihan erilainen kuin tossa. Joo. Tähän on vähän nopeampi kuin se on nyt. No niin, nyt lähdettiin liikkeelle. Sinistä taivastakin vähän näkyvissä tuolla. Katsotaan saadaanko hyvät kelit sitten kun noustaan sinne Loukkuvuorille, mikä taas on seuraava vuori tässä reitillä. Ainakin kun mennään tuonne mehtään, niin
Toivottavasti olisi vähän enemmän tuulensuojaa sitten siellä, että 14 metriä sekunnissa puuskia tuli äsken. Tuohon niemen nokkaan, niin meinas olla vähän vilu. Joo, ei täältä oikein noita maisemia näy. Täällä vuoren huipulla ollaan nyt. Niin Loukkuvuoren päällä. Niin paljon puita tuossa eessä, että pitäisi olla pitkä linssi, että saisi kameralla otettua kunnolla tuota maisemaa. Joo, se olikin virhearvio se edellinen loukkuvuori. Tai oli sekin samaa vuorta, mutta siinä välissä laskeuduttiin semmoselle loukkulammelle. Nyt me noustiin takaisin tänne loukkuvuorelle ja tää on nyt korkeampi kohta. Ja täältä aukenee jo sitten maisemaakin ihan eri tavalla. Hirveä myräkkä täällä. Lunta menee vaan ympäriinsä. Semmonen oli loukkuvuori. Olihan tuolta aika reippaasti hienommat maisemat kuin sieltä aiemmasta kohdasta tuota samaa vuorta. Nyt lähdetään sitten laskeutumaan tätä vuorta. Ja Roope lähtee autolle päin ja mä lähden sitten takaisinpäin tonne Enonrantaan. Onko tää nyt se risteys, kun meidän tiet eroaa? Nyt sitä oltais taas sitten yksin, että tuossa tuli toi risteys nyt, missä meidän tiet erkani. Kello on 1:30 ja mitähän tästä nyt oli sinne matkaa sinne Enonrantaan takaisin, että jotain satoja metrejä. Katsotaan, onko siellä sinne tullut porukkaa, että saako olla loppuillan rauhassa. Ihan ensimmäisenä pitää ainakin aloittaa veden sulatustalkoot, kun pääsee leiriin. Enonranta. Tuolla on ylällä kota ja puuliiteri. Tässä on tämmönen laituri, mikä kyllä omasta mielestä vähän pilaa ehkä maisemaa, mutta täällä olisi joku paikka teltalle ja ruvetaan veden sulatushommiin. Mä en kyllä noista lavereista tykkää yhtään. Täälläkin on noita, oliko 3 vai 4 kappaletta taas. Niin kivikkoista maastoa. Mä oon nyt päälle 2 tuntia tehnyt tässä tulia. Täällä on kaikki puut ihan märkiä. Tää sihisee tää nuotio tässä koko ajan. Nää pienet puut ei meinaa suostua palaamaan. Mä sain nyt tehtyä tähän, mä varmaan 0,5 tuntia valmistelin. Revin tuohia ja tein kiehisiä. Niin nyt mä sain aikaan tämmösen pienen nuotion, että mä toivottavasti saan sulatettua itselleni juomavettä. Mutta mä en hetkeäkään usko tai luota tähän notskin, että mä saan tästä tehtyä semmoset tuleet, että mä pärjään koko loppuillan näillä. Eli mä valmistaudun siihen, että mä joudun lähtemään kohti sitä Vuorikalaajan laavua, jos tää nyt ei tästä muutu. Tonne saa koko ajan syöttää tätä tuohta, mitä mulla vielä tässä on jäljellä. Ja toinen on sitten, että tuo saha on ihan tylsä, että
Se on semmoista sahaa kirves vuorottelua, kun noita puita tekee. Että ei mitään tolkkua. Katsotaan miten nyt toimitaan. Tunnin päästä alkaa tulla pimeä, niin pitää päätöksiä pikkuhiljaa ruveta tekemään. Sinne se aurinko laskee. Ei tosta nyt tuu mitään. Näin lähellä, että olisin saanut kiehumaan vedet. Helkkari. Pitää ottaa varmaan varulta mukaan nuo, vaikka ne ei nyt oo keitettyjäkään. Otetaan riskiä, että tulee joku pöpö. Todennäköisesti ei tuu, mutta kyllä mä yleensä oon aika varman päälle pelannut ton veden kanssa. Hienosti tulee toi auringonlasku värit tonne puihin. Ei kyllä varmaan näy siihen, mutta hienon näköinen taivaanranta muutenkin. Helvetti. Siellä nyt on tuli pieni semmonen tosin. Mutta nyt se on jaksanut palaa ilman ruokintaa jo jonkin aikaa ja se on aika kuuma. Niin mä nyt pelaan sen verran. Mulla on tossa nyt noitten ritilöiden päällä puita kuivumassa ja toivotaan, että tää toimisi nyt tää homma. Jos toi nyt lähtee toi nuotio tosta kunnolla, niin mä rupean laittamaan telttaa tohon viereen ja rupean sitten tekemään iltaruokaa. En ois uskonut, että pistää luonto näin kovasti hanttiin. Tosiaan ekaa kertaa niinku tulenteko ei onnistu. Siinä niinku kyllä miestä koetellaan, kun periaatteessa niin simppeli asia, mikä on aina onnistunut, niin se ei vaan onnistu. Ei millään. Joo, pakko sieltä oli lähteä, että ei se hiipu siitä ja ei siinä ollut enää mitään tehtävissä, ei niinku mitään järkeä. Sinne on jotain 4 kilsaa sinne kalaan ja notskipaikalle tästä. Mä yritän nyt ehtiä sinne niin kuin hyvissä ajoin. Vielä on vähän sen valoisaa, mutta varmaan puolen tunnin sisään on ihan pilkkopimeetä. Tuolla metässä kun mennään umpimettä, niin siellä nyt on jo ihan pimeitä vielä jonkin verran tuo järvi kajastaa tai järven jää ja tuo lumi kajastaa valoota. Joo, ei muuta kuin menoksi. Kuivalihaa. Siellä laavulla 3 seuruetta, niin ei oo mun piece of cake, että en mä sinne vihti jää. Ei oo niinku tommonen väkimäärä yhdessä laavussa, niin ei oo niinku ei oo se mitä mä etin täältä luonnosta. Vaikutti kyllä tähän päätökseen sekin, että tästä on vaan 900 metriä autolle, niin mä käppäilen nyt suoraan sit sinne autolle, kun vielä riittää energiat. No niin, päästiin autolle. Kyllä pisti veteläksi jalat. Tuossa tuli niitä nousumetrejä siinä niinku viimeisen kilometrin aikana tuonne laavulle, niin aika paljon. Ja siinä energiavedossa ja nestehukassa, missä mä menin, niin ei mitään järkeä. Periaatteessahan mä olisin voinut jäädä sinne Enorantaan telttaan nukkumaan tai niinku oleskelemaan makuupussiin ja näin. Että eihän siinä, kyllähän mä olisin niinku pärjännyt. Ja olisi mulla risuakeitinkin ollut mukana. Mutta ei vihti ruveta nyt noita jotain kuusen alaoksia repimään täällä niinku sen takia, kun ei saa tehtyä nuotiota. Että oli muitakin vaihtoehtoja kuitenkin, että ei ollut mikään hätätilanne. Niin samassa oli lähteä kävelemään sitten tänne. Mutta tää meni tällä kertaa tälleen tää reissu. Että oli kyllä oikein mukava reissu. Siihen asti kunnes mä en saanut niitä tulia tehtyä. Pitää tulla tänne varmaan sitten ensi syksynä uudelleen, kun
lintujen pesimysaika ohi, niin pääsee backcraftille sitten tuonne saaristoon. Mutta mä kiitän sua, jos oot kattonut tänne asti tätä videoa. Ja mitähän sitä vielä sitten sanois? Nähdään seuraavalla videolla. Ei muuta kuin morjos.